Kiitos. Tervetuloa Utsjoen kunnan puolesta tähän tilaisuuteen, jossa olemme tehneet yhteistyötä Suomen ympäristökeskuksen ja kunnan välillä. Nimeni on Tanja Lepistö, toimin VT-kunnanjohtajana Utsjoen kunnassa. Tänään käsillä oleva aihe on meille hyvin merkityksellinen täällä Utsjoella asukkaille ja olen ainakin itse hyvin kiitollinen siitä, että meillä on ollut mahdollisuus saada tämä tällainen tilaisuus, jossa kaikilla asiasta kiinnostuneilla, jotka ovat päässeet tänne paikan päälle tai pystyvät seuraamaan tätä netin välityksellä, pääsevät kuulemaan ja tekemään kysymyksiä. Ja olen kiitollinen myös siitä, että kuulemiselle saatiin järjestymään viikko lisäaikaa, koska tämän aikataulun järjestäminen, tämän kuulemistilaisuuden järjestäminen ei vain onnistunut nopeammin. Eli nythän me tiedämme, että lausuntojen jättöaika on tällä hetkellä 20.10., joten voimme hyvinkin käyttää sitten täällä kuultua tietoa itsellemme hyväksi, kun laadimme lausuntoa. Utsjoen kunta on jättämässä tästä myös oman lausunnon ja se tullaan käsittelemään seuraavassa kunnanhallituksessa 19. päivä. Ja johtuen siitä, että lausuntoa ei ole vielä kunnanhallituksessa käsitelty, niin en voi kertoa sen sisällöstä tässä sitten enempää. Minun puolestani kiitän Suomen ympäristökeskusta, että olitte tässä aktiivisia halutessanne tulla tänne ja jätän mielelläni nyt teille sitten illan juoksutuksen. Kiitos. Kiitoksia Utsjoen kunnalle, että meillä on mahdollisuus tähän tilaisuus järjestää. Ja mä olen Jorma Jantunen Suomen ympäristökeskuksesta, toimin siellä viranomaispäällikkönä. Ja vieressäni on Lauri Haitala-Martessua Suomen ympäristökeskuksesta, joka sitten käytännössä hoitaa näitä Espoon sopimuksen mukaisia asioita. Joitakin käytännön asioita. Aluksi tämä tilaisuus tallennetaan. Voitte kirjoittaa chattiin kysymyksiä, jotka olette etänä. Ja meillä on simultaani käännös Suomi, Pohjois-Saame, Suomi. Ja hankkeesta vastaava pitää esityksensä englanniksi ja ne käännetään ensin suomeksi ja siitä sitten saamiksi. Ja mikrofonit on siellä teillä edessä, niin puheenvuorojen aikana tai käyttäessä puhuessanne ne auki ja sitten tulkkauksen ajaksi kiinni. Ja tämä ajankohta ei ole varmaankaan mitään sopivin ja pahoittelut siitä. Tässä on useita päällekkäisyyksiä sattunut tämän tapahtuman kanssa. Ja tuolla saattaa olla vielä esitteitä sitten sivupöydällä. Niitä on ollut täällä kiertämässä. Ja jos mä aluksi sitten kävisin läpi tuon meidän ohjelmamme kansainvälistä kuulemisesta, kertoo Laura Haitala-Martessua Suomen ympäristökeskuksesta eli Sykestä. Sen jälkeen meillä on sitten ST1 puheenvuoro Svein Skurdal Aase. Ja sitten hankkeen esittely Harald Nirdal, projektipäällikkö Ny Energy AS:ssä. Sitten meillä on puheenvuoroja täällä saamelaisneuvostosta. Aslak Holmberg, onko vielä saapunut? Tosi vähän olet. Saamelaisneuvoston puheenjohtaja ja sitten meillä on Anni Koivisto, saamelaiskäräjien ensimmäinen varapuheenjohtaja, joka sitten varmaankin on kaikille tuttu täällä. Ja sitten meillä on keskusteluun myös mahdollisuuksia. Tilaisuus päätetään 8:00. Pyritään käymään nämä esittelyt mahdollisimman tiiviisti, napakoina. Toki niihin voi varmaan joitakin kysymyksiä suoraan esittää, mutta käydään se keskustelu sitten siellä tilaisuuden päätyttyä. Voisin aluksi itse hieman joitakin lähtökohtia kertoa ympäristövaikutusten arvioinnista, joka koskee sekä kaavoituksessa tehtäviä ympäristöselvityksiä ja vaikutusten arviointia, että sitten
erillistä YVA-menettelyä. Ja tästä hankkeesta olette joitakin vuosia sitten kuulleet, ja se on sen jälkeen muokkaantunut merkittävästi niin kuin Suomen kannalta. Siitä sitten hankkeesta vastaavat kertovat enemmän. Ja ympäristövaikutusten arvioinnissa arvioidaan hankkeen ympäristövaikutuksia ja varataan vaikutusalue ihmisille ja yhteisöille mahdollisuus saada tietoa asioista ja osallistua tähän arviointiin. Ympäristövaikutusten arvioinnissa ei päätetä itse hankkeesta, vaan hankitaan ympäristöllinen tietopohja niin suunnittelua kuin päätöksentekoakin varten. Ja hankkeesta päätetään sitten sen mukaan, kun kustakin hanketyypistä on erillislainsäädännössä säädetty. Ja tässä tapauksessahan tästä kaavoitussuunnitelmasta päättää Lesebyn kunta. Ja lähtökohtainta hankkeesta vastaava itse vastaa ympäristövaikutusten arvioinnista ja viranomaiset sitten ohjaavat tätä arviointimenettelyä ja huolehtivat kansalaisten kuulemisesta. Sitten mä antaisin puheenvuoron Laura Aitala-Martessuolle tästä kansainvälisestä kuulemisesta. Ole hyvä. Kiitos. Toivottavasti ääni kuuluu myös sinne langoille. Eli tosiaan olen Laura Aitala-Martessuo ja työskentelen ylitarkastajana Suomen ympäristökeskuksessa ja vastuuhenkilönä kansainväliseen kuulemiseen liittyvistä viranomaistehtävistä. Kerron hieman taustaa tästä kansainvälisestä kuulemisesta ja tätä kansainvälistä kuulemismenettelyä säätelee yleissopimus valtioiden rajat ylittävien ympäristövaikutusten arvioinnista, niin kutsuttu Espoon sopimus, joka on yksi Euroopan talouskomission alaisista sopimuksista. Tämä on allekirjoitettu vuonna 1991 ja sitten tullut voimaan 1997. Espoon sopimuksen keskiössä on erilaiset hanketyypit, jotka määritellään tämän kansainvälisen sopimuksen hankeliiteluettelossa. Lisäksi Espoon sopimukseen liittyy pöytäkirja strategisesta ympäristöarvioinnista, josta käytetään nimeä SEA tai SOVA-pöytäkirja. Ja tämän instrumentin keskiössä on suunnitelmat ja ohjelmat, joihin myös kuuluvat maankäytön suunnitelmat. Suomi on molempien osapuolena ja näin on myös Norja. Taustaksi vielä sen verran, että aikaisemmin ympäristöministeriö on Suomessa hoitanut näitä toimivaltaisen viranomaisen tehtäviä ja nyt tämän vuoden alusta 1. tammikuuta lähtien lakimuutoksien seurauksesta nämä tehtävät sitten siirtyivät Suomen ympäristökeskukselle. Ja Suomen ympäristökeskus vastaa hankkeiden, suunnitelmien, ohjelmien ja kaavojen kansainvälisestä kuulemismenettelystä ja siihen liittyvistä tiedottamis-, kuulemis- ja neuvotteluvelvollisuuksista. Voidaan siirtyä seuraavaan. Kerron nyt lyhykäisyydessään tämän kansainvälisen kuulemismenettelyn taustasta. Tämä hanke tosiaan käynnisti tämän Espoon sopimuksen mukaisen kuulemisen vuonna 2017 ja tällöin ympäristöministeriö vastaanotti Norjan ympäristövirastolta ilmoituksen tämän hankkeen ja siihen liittyvän voimajohdon ympäristövaikutusten arviointimenettelyn käynnistymisestä. Ja tässä asiassa Norjan vesistö- ja energiavirasto NVE toimii sitten lupaviranomaisena. Tällöin Suomen viranomaisilla, asukkailla ja yhteisöillä oli mahdollisuus antaa lausuntoja ja esittää mielipiteensä siitä, tulisiko Suomen osallistua tähän arviointimenettelyyn sekä arviointiohjelman sisällöstä niiltä osin, kun merkittävät haitalliset vaikutukset kohdistuvat Suomeen. Ja
Tästä ympäristöministeriö antoi 2008 vuoden alussa tammikuussa Suomen vastauksen tässä asiassa ja toimitti myös nämä annetut lausunnot ja mielipiteet Norjalle. Samana vuonna marraskuun loppupuolella Suomi sai tiedon RVLtä, että hankkeesta vastaava vetäytyy tämän Suomeen suunnitellun voimajohdon rakentamisesta. Ja tämän jälkeen tilanne on edennyt siihen, että tässä on toimivaltainen viranomainen vaihtunut ja nyt sitten Suomen ympäristökeskus on heinäkuussa saanut tiedon tämän kaavoitussuunnitelman käynnistymisestä Espoon sopimuksen mukaisesti. Ja tässä kaava-asiassa Levesbyn kunta toimii sitten yhteysviranomaisena. Ja taustaksi vielä sen verran, että nämä ovat kaksi rinnakkain kulkevaa prosessia ja tämä käsillä oleva tilaisuus, jossa olemme, koskee tätä kaavan alkuvaihetta ja sekä tästä YVA-menettelystä on seuraavassa vaiheessa mahdollisuus lausua ja myöskin tämän kaavan edetessä. Ja sen vielä tosiaan kerron, että palautteen antaminen on tosiaan mahdollista 20. lokakuuta asti ja lisäaikaa on myönnetty, eli se aikaisempi tieto siitä, että kuulemisaika päättyisi huomenna niin siihen on saatu pidennystä ensi viikon perjantaihin. Ja palautetta voivat antaa viranomaistahot, asukkaat, yhteisöt. Palaute pyydetään kirjallisesti Suomen ympäristökeskukselle. Vaihtoehtona on lausuntopalvelu.fi kautta sähköpostitse kirjaamo@syke.fi tai postitse kirjeellä. Tämän jälkeen meillä alkaa palautteen läpikäynti ja Suomen ympäristökeskus laatii siitä Suomen vastauksen ja toimittaa nämä palautteet sitten Norjalle huomioitavaksi. Tässä vielä linkki, mistä löytyy lisätietoa ja sinne tietysti päivitetään myös tämän tilaisuuden jälkeenkin tietoja. Kiitos tämän näin lyhykäisyydessään tästä Espoon sopimuksesta. Ja sitten voisimme mennä hankkeesta vastaavan puolelle. Ja jos sieltä sitten ST1 puolelta Svenskuda Aase aloittaa. Ja mä nyt sitten tarkistetaan vielä tulkki. Onko se irtomikki missä päin? Toisitko tänne? Kuuleeko meidän englannitulkki? Hetkinen, anteeksi, kiertääkö? Joo, eli voisiko vähän testata? Can you please say something for the interpreter here? Yeah, hello, this is Sven here. Eli tulkki. Test drive now. Oh, sorry. Shall I sit or should I stand up?
Is it okay? That's fine, thank you. Good. My name is Svein Skurdal-Aase. I'm working as a wind power lead in ST1, Norway. I also work with Davvi Wind Park as a CEO in that sense. ST1, for most of you, maybe not that well known, but if you look at the branding shell, we have the gasoline station in Norway, Sweden and Finland. Mä tiedän, miten hyvin tunnette ykköstä, mutta meillä on noita and we also have the depots in around in Norway and in Finland and Sweden, together with a refinery in Gothenburg. Ja meillä on sitten myöskin varastoja Ruotsissa ja Norjassa, What you see here is our value chain as is today. Ja tässä on tämä meidän tämänhetkinen arvoketjumme. And you see all the things that we are involved with and what we're trying to do and to deliver to our customer. Mitä me pyrimme tekemään ja mitä me haluamme tarjota asiakkaille. We have a vision that we in the future, or as we speak, should be the leading producer of CO2 awareness products and also in sales and production. Ja meillä on tavoitteena, että pystymme tulevaisuudessa jo nyt tuottamaan hiilidioksidivapaita tuotteita. But as most of you already know, today we have some challenges in the environment regarding CO2, and our products release that CO2 through our customers. Ja, mutta tällä hetkellä meidän tuotteemme tuottavat hiilidioksidia ja sitä vapautuu sitten luontoon meidän asiakkaiden niitä käyttäessä. To solve the climate change for our responsibility, we are then looking into new ways to serve our customers. Ja jotta voisimme tämän kestävyysongelman ratkaista, niin etsimme koko ajan uusia keinoja, joilla voimme palvella asiakkaita. Yeah. To do that, we need to reduce the way we use the fossil fuels as our feedstock today, and to convert it into new ways. And a new feedstock can, for instance, be electricity, which can be used to produce new chemical products. Energian voisi olla sitten sähkö, jonka avulla voidaan tuottaa uusia kemiallisia tuotteita. Because today we can, for instance, electrify EVs, but you have a bigger challenge with larger ships and airplanes. Ja tällä hetkellä jo sähköä voi käyttää polttoaineena sähköautoissa ja sähköajoneuvoissa, mutta sitten laivojen ja lentokoneiden kanssa haasteet ovat suurempia. So that's the reason why we are trying to find new feedstock, which we can then produce new products to our customers. Ja tästä syystä me yritämme löytää uutta raaka-ainetta, jonka avulla voisimme tuottaa lisää sähköä asiakkaille. And wind is one good way we think that could be happen. Meidän näkemyksen mukaan tuuli on tähän yksi hyvä keino. So to have
the further information, I think I hand over the word to Harald Dirdal, who will lead you through the process. Okay, Harald? Tästä enemmän kertoo kohta Harald Dirdal, joka kertoo teistä tästä prosessista tarkemmin. Kiitoksia tästä taustoituksesta ja sitten Harald Dirdal jatkaa sitten hankkeen projektipäällikön roolissa. Ole hyvä. First, thank you all of you for coming today. Kiitos kaikille, että olette tulleet tänään paikalle. We are very happy to be able to present the project for you in this early stage, and we will be back next year with more details from the EIA studies. Ja meillä on ilo kertomaan teille enemmän tästä projektista ja sitten saada myös tietoa tähän ympäristövaikutusten arviointimenettelyyn varten. Before we go into the project, I'd like to explain to you from a Norwegian perspective why it is very important to increase the electric production in Norway. Ja ennen kuin siirrytään siihen, niin mä haluaisin kertoa siitä, että minkä takia on niin tärkeää, että voidaan löytää uusia tapoja tuottaa sähköä. Norway is divided into 5 price areas. Norja on jaettu 4 kulutussektorin alueeseen. 5 Finland is only 1 price area. Ja Finland on vain yksi näistä hinta-alueista. North Norway is what they call NO4, price area 4. Ja sitten meillä on tällainen NO2-hinta-alue. Including the counties Nordland, Troms and Finnmark. Tähän alueeseen kuuluvat Norlannin ja Finnmarkin ja Tromsin alue. Today the consumption in NO4 is about 21 terawatt hour of electric consumption, and that is 21 billion kilowatt hours. Ja tällä hetkellä tällä NO4-alueella kulutus on 21 terawattituntia ja se on noin biljoona. Se on siis miljoonamääräinen luku noita sähkön käyttöä. Statnett, the Norwegian TSO, estimates that by 2030 we will have a consumption increase only of current users of another 10.5 billion kilowatt hours in NO4 alone. Ja tämänhetkisen arvion mukaan pelkästään nykyiset käyttäjät lisäävät sähkön käyttöään vuoteen 2030 mennessä 10,5 terawattitunnilla. Eli tämä on vain tällä NO4-alueella. That means if NO4 or north of Norway is going to have a stable power market for the citizens in 2030, we need to increase the production by 10.5 terawatt hours. Ja se tarkoittaa sitä, että jos toisaalta halutaan vapaat sähkömarkkinat kansalaisille, niin silloin täytyy lisätä tuotantoa pelkästään pohjoista 10,5 terawattitunnilla. That equals more than the total consumption of the city of Oslo. Ja se tarkoittaa, että se määrä on suurempi kuin pelkästään Oslon kaupungin koko sähkönkulutus. That does not include the electrification of Melkøya, a major LNG plant in Norway that has almost 1 million tons of CO2 emissions yearly today.
Ja siihen ei ole pystytty vastaamaan tällä melkoisella, joka on tällaisen kevyen nestekaasun tuotantolaitoksen suurin Norjassa, joka tuottaa valtavan määrän CO2-päästöjä. It is a massive challenge for north of Norway. Tämä on ihan valtava hanke koko Pohjois-Norjan kannalta. The question for north of Norway is not really about the balance of power between consumption and production. The question of north of Norway is how the society is going to look like in 2030 and 2050. Ja Pohjois-Norjan kannalta ei oikeastaan ole edes kyse tasapainosta tuotannon vaan siitä, että miltä meidän yhteiskunta näyttää vuonna 2030 tai vuonna 2050. In addition to these numbers, there has been applications from the industry for about 1,600 megawatts of capacity, equaling thousands of jobs that has been declined due to lack of power. Ja meillä on sellainen 1600 megawatin vajaus. Ja se tarkoittaa sitä, että sen myötä menetetään työmahdollisuuksia. Ihmiset menettävät mahdollisuuksia sähköpuutteen vuoksi. These are the realities that the Norwegian society has to resolve. Ja tämä on sellainen dilemma, joka norjalaisen yhteiskunnan on pakko ratkaista. Therefore, a few years ago, the county of Finnmark decided a new goal, 2,000 megawatt of wind farms in Finnmark in operation by 2030. Ja tästä syystä Finnmarkilainen muutamia vuosia sitten asetti itselleen kunnianhimoisen tavoitteen, että vuoteen 2030 mennessä pitää pystyä lisäämään tätä tuotantoa 2,000 megawatilla. So in Finnmark and in north of Norway, it is not the question if there's going to be built more wind farms. It is a question of where. Eli Pohjois-Norjassa ei ole kysymys siitä, että rakennetaanko lisää tuulivoimaa, vaan siitä, minne sitä rakennetaan. Next, please. It is important to understand that big picture before going into each individual wind farm and consider if you would be pro or con a project like that. Ja on todella tärkeää ymmärtää tämä suuri kuva ennen kuin aletaan keskustella näistä yksittäisistä tuulipuista hankkeista ja siitä, miten me niihin kukin suhtaudumme. The Davvi project started in 2010. Tämä Davvi-hanke käynnistyi vuonna 2010. According to Norwegian law, the permit process will follow along two paths and according to two different laws. Ja Norjan lain mukaan tämä lupaprosessi seuraa kahta eri polkua, kahta eri lupaprosessia. The Norwegian Energy Act Norjan energialain perusteella and the Norwegian Zoning Act. Ja toisaalta kaavoituslain. Those are two parallel processes where you need permits for both laws. Ja nämä kaksi rinnakkaista prosessia ja luvat täytyy hankkia molempiin prosesseihin. The Energy Act started with a pre-notification back in 2017. Tämä energialain mukainen prosessi käynnistyi sellaisella ennakkoilmoituksella vuonna 2017. NVE
issued the EIA program in 2018. We did all the studies. It started back in 2012 and ended in 2018. Ja me tehtiin kaikki nämä selvitykset työkäynnistä vuonna 2012 ja päättyi vuonna 2018. We've spent almost 1,000 man hours in field studies. Ja me olemme käyttäneet lähes 1000 henkilötyötuntia kenttätutkimuksiin. We've spent a lot of resources in studying Sami issues, and we have with us today Juniva Lemmet, who was in charge of these studies. Ja me ollaan käytetty paljon resursseja saamelaiskysymysten tutkimukseen. Ja toki ei selvä henkilöstä, joka on vastannut, mutta siellä oli henkilö, joka vastasi näistä tutkimuksista. We applied for a consent in 2019. Me haettiin lupaa vuonna 2019. The zoning plan started this spring. Ja tämä kaavoitussuunnitelma käynnistettiin tänä keväänä. The zoning plan is run by the Lebesby municipality. Ja tätä kaavoitussuunnitelmaa vetää Lebesbyn kunta. We have sent in a proposal for an EIA study according to the Zoning Act. That has been sent out on a hearing and was finished on September 8th. Me olemme tehneet esityksen YVA-selvitystä varten ja se on lähetetty kuulemisiin ja se saatiin tehtyä 8. syyskuuta. So that is the status of the project according to the both laws today. Eli tässä kohtaa ollaan nyt menossa näissä kummankin lain mukaisissa prosesseissa tällä hetkellä. So now the zoning process needs to catch up with the Environmental Act process. Ja nyt meidän pitäisi saada tämä kaavoitusprosessi yhtä pitkälle kuin tämä, eli se pitäisi saada kiinni sitten tämä toinen prosessi. Next step in the zoning process will be the municipality defining an EIA program that we need to comply with when submitting our application for the re-regulation of the project area. Eli nyt tässä vaiheessa sitten kunta jättää hakemuksen tästä tämä hakemukset kunnalle ylämenettelystä niin, että sen kautta päästäisiin sitten tämän alueen niiden säännösten saattamiseen sitten tämän suunnitelman kasaan. We expect to get that program in before Christmas. Me odotetaan, että tämä saadaan tehtyä joulun mennessä. We will then perform the studies and submit our proposal for a new zoning plan by New Year or January at the latest. Ja sen jälkeen me pystyttäisiin tekemään esitys tästä uudesta kaavoitussuunnitelmasta tammikuussa, siis vuodenvaihteeseen mennessä. So by Q1 next year, we expect the zoning process to have caught up with the process according to the Energy Act. Ja me toivotaan, että tuonne ensi vuoden alkupuolella saadaan sitten tämä kaavamenettely saman kohtaan tässä hankkeessa kuin tämä energialain mukainen prosessi. Then both documents, both applications will be sent out on a hearing simultaneously. Ja molemmat hakemukset lähetetään sitten kuulemisiin
samaan aikaan. With hearing deadlines, and then Lebesby will decide regarding the zoning plan, and NVE will decide according the consent application, where the municipality will make a decision on both first, prior to NVE make their final decision. Ja Lebesby tekee omat päätöksensä tämän kaavoituslain mukaisesti ja sitten on energiavirasto päättää omalta osaltaan ja sitten kunnan täytyy tosiaan tehdä nämä omat päätöksensä molempien suunnitelmien osalta ennen kuin sitten tämä energiavirasto päättää. And the zoning plan decision can then be appealed. The appeal institute will then be the Ministry of Municipalities and Districts, and the appeal body for the NVE decision will be the Ministry of Oil and Energy. Ja nämä selvitykset, niistä voidaan tehdä vielä valitukset ja kaavoituksen osalta se valitus jätetään tuonne kunta- ja alueministeriöön ja sitten taas tämän energialain mukaiset suunnitelmat, niin ne sitten jätetään tuonne sähkö- ja vesi- ja energia-hallinnolle. Are we in the Finnish side part of the hearing? We're here now. Are we stakeholders at both of the Yes. So the Utsjoki or on the Finnish side will also be able to submit their opinions during this hearing period, and we have translated the relevant parts of these studies in Finnish already that you should have available, and we will of course also translate into Finnish the documents here, but they will be more or less the same. Ja tosiaan Utsjoki tai Suomen puolella pääsee esittämään oman kantansa. Ja näistä selvityksistä olennaiset osat on jo käännetty suomeksi ja kaikki asiakirjat käännetään, ne ovat sitten saatavilla myös suomeksi, mutta sisällöltään ne ovat hyvin samanlaiset tämmöistä. Tämä on hyvin tärkeä asia tehdä selväksi, joten otetaan tähän muutama kysymys, jos sopii. We can take some questions here if it's okay for you. Absolutely. No. Yes. Käytätkö mikrofonia, muuten ei saada tulkkausta toimimaan. Ei sitä, koska se lähtee kiertämään. Hello. Is this okay? Yep. So, in the early days I thought that FEFO sort of had some control of the land in Finnmark. So why is FEFO not included at all here? Is it sort of forgotten already, the whole organization? Eli aluksi luulin, että FEFOllakin olisi jotakin valtaa tähän prosessiin Pohjois-Norjassa, mutta sitä ei ole kuulunut mitään. Niin onko se nyt ihan jätetty tästä sivuun? FEFO is a landowner. They do not decide on these matters. So we have applied for consent with expropriation. Eli FEFO on maanomistaja ja sillä ei ole tässä toimijan osaa tässä prosessissa. Next, please. Sorry, can you go back? Käytkö mikrofonia? If you get two back, please. Two questions. In which language? Kaksi kysymystä, millä kielellä esitetään?
So the Finnish Syke is now, we are giving they are organizing hearing, and it's the Finnish opinion to Norway right now, this process. And then these 2 hearings, they will be separate. Yes, well, they will be run in parallel, but they are 2 separate processes. Okay, and then kuulemisen ja sitten myöhemmin tulee nämä 2 erillistä kuulemista, niin ovatko ne sitten erillisiä prosesseja? Ne ovat 2 erillistä. And then later, another question, what went wrong when we look at the Fosen case and this charter here? So what should you do differently so that you succeed? It is... Ja jos katsotaan siis tästä Fosenin tapausta, niin mitä teidän pitäisi tehdä eri tavalla, että tällä kertaa onnistuttaisiin? The Fosen case, the Fosen was given a consent, but the court said that the corrective measures for the reindeer herders was not according to law. It's a question that you would need to raise to the Norwegian government, not to us. Ruotsin sai aikanaan suostumukset, mutta sitten oikeus katsoi, että nämä ratkaisut eivät ole niin porotalouden kannalta oikeanlaisia. Ja tämä on sellainen kysymys, joka pitäisi esittää sitten Norjan viranomaisille, ei minulle. The project is located here. The area is called Vulnerasja in the municipality of Lebesby. Between the Finnish border and the project is the municipality of Tana. Suomen Tanan kunta. Just to show some distances from the border, from Utsjoki, from Rastigaisa, from Laksifjordvita, you can see the distances on the map. Ja täältä näyttävät etäisyyksiä Suomen rajalta Rastikaisesta. Näyttävät etäisyyksiä tässä kaupalla. The reason for the location are manifold. Ja syy tämän sijaintipaikan valintaan, ne on moninaisia. The new power line that is going to be built is passing right north of the project. Tämä uusi voimajohto, joka tulee rakennettavaksi, niin se kulkee tämän laajan pohjois-alueen läpi. That is a new power line going from Skaidi, Laxell, Adamselv, Tana and to Varangerbotn. So the needed extra power line to connect to the national grid is very short. Ja sen takia tarve uuden voimajohdon rakentamiseksi, näiden yhdistämiseksi kansallisiin isoihin voimajohtoihin, niin se matka on tosiaan lyhyt. The access road will come from the Börsalsfjell road into the area, also relatively short. Ja myös se tie, joka tälle tuulipuistoon johtaisi, olisi suhteellisen lyhyt. Eli rakennustarve lyhyt.
All components will be landed in Kunes with a very short transportation into the area with no tunnels and no bridges. Veisivät sitten Kynesiin, josta on suhteellisen lyhyt matka tuonne. That enables using the most optimum turbine selections if the project is been permitted. Ja silloin, jos tämä projekti käynnistetään, niin vaatii sitten niin kuin mahdollisimman suuren turbiinin käyttöä. Also, the wind conditions here are extremely good. Koska nämä tuuliolot tällä alueella ovat erittäin hyvät. With offshore wind conditions onshore. Ja nämä on ihan offshore-olosuhteet tuulen kannalta ikään kuin oltaisiin merellä. Here you see the new 420 kV power line that Statnett is going to build. Tässä näette tämän uuden voimajohdon, joka Statnett on rakentamassa. It's going to be connected through a T connection into the wind farm. Ja sitä rakennetaan sitten yhteys sieltä tänne tuulipuistoon. There will be 4 collector stations inside the wind farm. Sinne tulee 4 keräilyasemaa. With overhead lines going between them. Niiden välillä on jotain, mitä kulkee koulu. The dots here are turbines, and they will transfer power through cables in the roads to these 4 collector stations. Tässä kuvassa on turbiineja ja niistä välittyy sitä voimaa tuonne johtoon. The project will produce approximately 3 billion kilowatt hours of power a year, equaling approximately the total consumption of the county of Finnmark. Ja tämä tuottaa noin 3 biljoonaa kilowattituntia vuodessa, mikä vastaa suunnilleen koko Finnmarkin käyttöä, sähkönkulutusta. The wind speed is 9.3 meter per second in average wind speed over the year. Arvioitu tuulen nopeus keskimäärin olisi 93 metriä sekunnissa. Excellent wind conditions for wind farms. Eli loistavat tuuliolosuhteet tuulipuiston kannalta. Investment is around €1 billion. Investointi on noin €1 biljoonaa. Billion, yes, not a million. Ei miljoona. Total installed capacity 800 megawatts. Ja kapasiteetti on 800 megawattia. We have to apply for a maximum tip height and a maximum number. You will not get maximum tip height and maximum number at the same time, but those two are the boundaries we will design according to. Ja meidän täytyy hakea sekä korkeinta mahdollista korkeutta ja suurinta mahdollista turbiinin numeroa. Molempia ei voida saada yhtä aikaa, mutta nämä on tämmöinen hakemusten maksimimäärä. The most likely number will be approximately 100. Ja niitä olisi siellä noin 100. One significant or 2 significant changes since last time we were here in 2018 was number 1, then the project was into municipality of Tana, closer to the Finnish border. Ja tässä merkittävä muutos
vuoteen 2018 verrattuna, jolloin me käytiin täällä edellisen kerran. Ensimmäinen niistä muutoksista on se, että Finlandissa suunnitelmat oli vielä myöskin tuolla Tanan kunnan puolella paljon lähempänä Sonrajaa. That is now removed. Siitä on nyt luovuttu. Among others, through comments from reindeer herders. Ja syynä näihin muutoksiin on osaltaan nuo porotalouden puolelta tulleet kommentit. The other significant was the power line going from the project down to Lavajok along the Tana River into Utsjoki. Ja siinä vaiheessa oli myös sitten tämä voimalinja ja tarkoitus löytää sieltä Tanasta Utsjokia kohti. That has also been removed. Ja siitä on myös luovuttu. There are some questions in chat, but maybe we take them after your presentation, because maybe they will be answered before that. But is there some questions about power lines at this stage? Please use microphone. Yeah, you said that this connects. You said that this connects to the new power line which doesn't exist yet. Has that been firmly decided that the new power line will happen no matter what happens to your project? Yes. Okay. Eli tässä nyt työsuhteellisuuteen voimajohto, jota ei vielä ole olemassa, niin onko niin, että tämä voimajohto syntyy joka tapauksessa, kävimme teidän hankkeelle miten tahansa? And the answer was yes. Ja vastaus oli kyllä. So now we will show you some pictures of the project area. Ja tässä näytän jokin kuvia tästä hankealueesta. You here see the project area in blue, and the right dot is where the photos are taken. Eli tuosta kartasta näkyy se projektialue sinisellä rajattuna ja sitten se punaisella se piste, josta se kuva on otettu. That was just to give you an impression of the planning area, how it looks like. Haluaisin näyttää teille, että vaikka vähän vaikutellaan siitä, miltä siellä projektialueella tällä hetkellä näyttää. We will, next time we come during the hearing process, present to you the conclusions from all the EIA studies. Ja seuraavan kerran, kun me tulemme tänne, niin tuomme teille sitten johtopäätökset ja koosteen tavallaan kaikista siitä niistä kommenteista ja tiedosta, mitä olemme tämän hyvän menettelyn tai tämän kuulemismenettelyn aikana saaneet. Now we will show you two pictures taken from the Finnish side. Here's Utsjoki, and this is where the photo is taken. Ja nyt näytetään teille kaksi kuvaa, että toinen on otettu Suomen puolelta, Finnissä olette kohti. One of the highest points along the river. Tämä on yksi siis korkeimmista kohdista tuolla joen varrella. Photo is taken facing the wind farm. Tämä on otettu sitä tuulivoimapuiston kohti. This picture without the turbines.
tästä kuvasta, jossa ei näy turbiineja. This picture with the turbines. Ja seuraavassa kuvassa sitten turbiinit näkyvät. For those who haven't seen the turbines, they are here. Ja se, jotka ette nähneet turbiineja, niin ne ovat siellä kyllä. This is a picture taken from Raguvita wind farm that is currently in operation. Tämä on kuva, joka on otettu Raguvitan tuulivoimapuistossa, joka on tällä hetkellä käynnissä. As you can see, it looks very much like the planning area of Davvi. Ja kuten näette, niin tämä näyttää hyvin samantyyppiseltä kuin suunnitelma-alueesta Davista. Here you get an impression of how the roads would look like and how the foundations look like after they're installed. Eli tässä saatte vähän kuva siitä, että miltä noi pylväät, noi tuulivoimalat siellä näyttävät, sit kun on asennettu. And then the last slide. Oh, any questions? Sorry. Oliko tästä kysymyksiä? This is the last slide. I found this is our proposal for the planning, for the studies being made during the planning process. Tässä on meidän suunnitelma niistä tutkimuksista, joita tämän suunnitteluvaiheen aikana tulisi tehdä. Luckily I was able to find it in Finnish. You will also find all documents in this web page here. Ja löydätte kaikki nuo koko ton sisällön täältä nettisivustolta, joka on sitten näkyy tässä. And I'm sure that Finnish authorities would make a link from Finnish websites into this as well. Ja olen varma, että suomalaiset viranomaiset voivat myöskin sitten laittaa omille sivuille linkin tänne sivustolle. In addition to also a link to NVE's web page for the documents related to the Energy Act. Ja tässä on myös linkkejä sitten tänne NVE-sivustolle, josta on sitten linkit tähän energialakiin, Norjan energialakiin. Where you will also be able to find documents in Finnish. Ja sieltä löytyy asiakirjat myös suomessa. The municipality has received a number of hearing statements and now considering the final program. Kunta on jo saanut aika suuren joukon tällaisia kuulemisasiakirjoja ja niitä nyt käsitellään. Thank you. Kiitos. Thank you for both of you. Now we can take questions directly to the developer, and we have also questions in chat. Maybe we start from chat. Joo. Lisää ja perusopetuskysymyksiä, jotka aloitetaan niin. Chatissa kysytään, miksi Davvi-hanketta edistetään, kun sillä ei ole saamelaisten suostumusta. Norjan ja Suomen saamelaiskäräjät, saamelaisneuvosto, alueen useat poronhoitoyhteisöt ja kunnat vastustavat hanketta. The question is, why is this project being is taken forward even though there has been no consent from Finland? The Sami Council, the radio holders, they have all stated their opposition to the project. The answer to that is that Sami Council, Sami Parliament and the reindeer herders all of course have the full right to express their opinion as many other very important stakeholders. However, all these projects are decided by the Norwegian authorities.
tästähän on se, että saamelaisneuvostolla, saamelaiskäräjillä ja poronhoitajilla on kaikilla oikeus ilmaista kantansa, kuten monilla muillakin tässä asiassa osapuolella olevilla tahoilla. Mutta tämä asia on norjalaisten viranomaisten päätettävä asia. And Norwegian authorities will weigh the opinion of the Sami parliament and the Sami interests heavily, as they will weigh other important arguments heavily. Ja norjalaiset viranomaiset tulevat punnitsemaan hyvin vakavasti nämä saamelaisten näkökohdat ja heidän etunsa. Ihan samalla tavalla kuin he punnitsevat hyvin vakavasti myös muita tärkeitä etuja. Thank you. And the next question from chat. We take first questions from chat. Okay, there are no more questions in chat, so please use microphone. Okay. I don't have any reindeer, but I'm a little bit worried about the nature, because this area where you have decided to place the wind farm is the only untouched part of Finnmark left, which is not national park, which is outside of any of the national parks. There is no four-wheel drive tracks there before you start building the roads. So why didn't you said that it's as good as offshore? Why don't you put the windmills offshore like they do in Denmark and many other places? Ja minulla ei ole poroja, mutta mä olen huolestunut luonnosta. Koska tämä alue, jonne nyt tätä tuulivoimapuistoa on suunnittelettu, niin se on laajin koskematon luontoalue, mitä Pohjois-Norjassa on, joka ei olisi jo kansallispuistoksi määritelty. Eli ainoa tällainen alue niiden ulkopuolella. Ja kun te sanotte, että vielä tämä on sitten tilanne, se koskematon niin kauan, niin sitä alatte niitä teitäkin rakentamaan. Ja kun te sanotte, että tämä on yhtä hyvä tässä offshore-paikassa, niin miksi ette sitten rakenna sitä tuulivoimapuistoa sinne merelle, niin kuin esimerkiksi Tanskasta tekevät? That's a very good question. First, when it comes to the impact on nature, that will of course be a very important topic during the EIA studies, and something the authorities will consider very carefully when they decide on the consent. Ensinnäkin kun ympäristövaikutusta puhutaan, niin tämä on tosi keskeinen osa koko sitä ympäristövaikutusten arviointia, ja viranomaiset tulevat harkitsemaan sitä erittäin tarkoin. And the answer on offshore versus onshore, the answer will be both. Ja kun kysytte sitä, että eikö kannattaisi rakentaa merelle, niin itse asiassa molempia tarvitaan, sekä onshore että offshore tuulivoimaloita. Thank you. There is the next question is from chat, and then there are two questions from this hall. Seuraava kysymys. Kiitoksia. Seuraava kysymys tulee chatista ja sitten 2 kysymysvuoroa odotetaan täällä yleisöjoukossa. Chatissa kysytään, miten hankkeessa ymmärretään ja huomioidaan saamelaisille alkuperäiskansana kuuluva itsemääräämisoikeus, suluissa kansallisen lainsäädännön, perustuslain, kansainvälisen oikeuden velvoittama ja FPIC-periaate. Joku kysyy, että voisiko saada tulkin chattiin sitä, koska nyt meni toistukas päälle, niin tulki ei valitettavasti saanut selvää kuin eka puolikkaan lause. Voitko toistaa? Se on mennyt vakein. Laitoin chattiin, mutta voin myös toistaa samalla. Mä pystyn lukemaan. So how does this project understand and consider the
autonomy that the Sami have as an indigenous people. And it is a binding rights based on national legislation, a Finnish constitution, and international law. And it's also one of the FPIC principles. Here Norwegian law applies, and the Fosen verdict was a very good verdict because number one, it defined the threshold that you cannot pass. Täällä Norjan lakius, joka ratkaisee. Tätä Fosenin päätös oli tosi hyvä, koska määritteli sen kynnyksen, jota ei saa ylittää. And that threshold is absolute. Ja se kynnys on ehdoton. But it also defined that the reindeer herders has an obligation to adapt as any other citizen of Norway. Mutta siinä päätöksessä määriteltiin myös, että poronhoitajilla on velvollisuus sopeutua ihan samalla tavalla kuin kaikilla muillakin Norjan kansalaisilla. If this project will be within this bandwidth, will be one of the things the government will consider very carefully. Ja tässä hankkeessa tämä asia on yksi niistä, joita Norjan hallitus tulee harkitsemaan erittäin huolellisesti. If we breach this line, the government will not give the project a consent. Koska jos me yritetään tämä raja tai tämä kynnys, niin silloin hallitus ei tule antamaan tälle hankkeelle suostumusta lupaa. Thank you. Then we have two questions in the hall and then we continue the program. First, Joo, kiitos. Vastamutsan, jos norka tuu, tai että jos Davvi-norka tuu tai tarpasa nuu ollu odda elrävnje, että kalkapähkä taakka sämmöko suopma ja hukset atumma puhtatan rusteki. Ta lyftsi tjöytän tai vättisvuota, että nuumo suopma lää hirma puures taakkantan. Ta lyftsi olu älkit, kun piilitit puhtöddari. Ja nuppi. Te tajjat, että tämä orrolemmen perre ovdamärka alpma kolonialistalas projektas, mutta tänne, kun tämä kalkalle kaatsalta, että mun färten teuske järrat joita, mulle ket juttasan piässat eeret tämän kovas mit isle täällä, sikä äste oftecis ja tis, että tilleket ruona kolonialistat, ket fikkapähket rivet sapmelatsa jätnami. Kiitos. Well, thank you. And first of all, if Norway really needs so much electricity, you should do as Finland does and build a nuclear power plant, because that would be the way to resolve this issue instead of destroying all the facts. This is a good example of a colonialist project when you have to ask what you think about the picture that you showed us of the ST1. You are representing the colonialist project that will destroy the Sami land. In fact, I said that you were an example of green colonialists that try to steal Sami land.
The last, I guess that's more like a comment, but will be up to the Norwegian government to decide. That is not up to the project. When it comes to nuclear versus renewables, it also a very good question. And at the end of the day, it will also be the Norwegian authorities who decide if they want to have nuclear instead of renewables. The current government has been very clear. No nuclear in Norway. No, mun vastaukseni enemmänkin kommentti, eli tämä on se asia, joka Norjan hallituksen tulee ratkaista. Ja mitä tulee sitten siihen ydinvoimaan ja sitten toisaalta uusiutuvaan energiaan, niin tämä on asia, joka norjalaisten täytyy päättää. Mutta tämänhetkinen Norjan hallitus on tiukasti sillä linjalla, että ei ydinvoimaa Norjaan. But when you shouldn't use that much energy if you don't want to produce it. Mutta ei sitten käyttäisi niin paljon energiaa, niin sitten sitä ei tarvitsisi tuottaa. Okay. As a matter of fact, I have about this slide a question and two other slides. You say that proposed study program is based on in your report here that it's based on UN global principles of UN Global Compact. And then the UN Global Compact is based, one crucial part of that are the international human rights conventions. And I don't see evaluation of human rights there. That is one. Hyvä kommentoida tästä tutkimusohjelma, joka tuossa listattu, niin siinä sanotaan, että se perustuu YK Global Compact periaatteisiin, mutta niistä taas keskeinen osa perustuu kansainväliseen ihmisoikeussopimukseen. Mutta äsken teidän esityksestä ja tutkimuksista ei näe mitään arviota ihmisoikeusreformasta. That will be a part of this, but one of the hearing comments was that those themes should be taken out as separate main themes. That was one of the comments, and we have recommended to do so. So it is included in 836, but will be separated out. Itse asiassa yksi näistä kuulemisen kommenteista oli, että nuo teemat pitäisi nostaa ihan erilliseksi pääteemaksi. Eli tässä Thanks. Good idea. And then I go back to the first slide you showed. If you... Sorry, we have to continue. We can take later. Okei, me jatkamme. Thank you for this presentation and we continue the program. Siirrymme sitten saamelaisneuvoston puheenvuoroon. Asa Holmberg, ole hyvä. Joo, huomasin sen ja mä yritän tässä ladata sen, että saadaan se siirtymään tälle esityskoneelle, kun ilmeisesti, vai saadaanko me se Mä en uskaltaisi kyllä siirtää sitä tälle, koska meillä saattaa taas linjat laueta. Joo. Onko sun tikulla? Mä saan sen tästä ladattua, otetaan se tikku siitä irti. Niin, hetkinen, niin jumppaamme tekniikan kanssa esityksen koneelle. Onko sun kuin pitkä? 10 minuuttia sitten pyydettiin. Joo. Mitä kieltä sä käytät? Joo. Miten näillä tulkkausvalvonnista vaikutuksessa? Miten nämä ihmiset, jotka ei osaa suomea, niin ymmärtävät oikeasti?
behända. Joo. No joo, kiitos näistä outettusas poettikin vastasettin naamolan skuvlailema asla neljäs asla tuossa njörkkäniseere manka solma mutta tuossa pohkaheitolta. I understood that there will be no English translation, so that's a pity indeed. But I was preparing to speak in Sami language, so I will do that. Joo, tällä erinomaispäivi tjohkani tehki on oonella teus toppe uslusmaittai aksumna just tämän fuusen pekkafamo huksema oolis ja tässä teus perre tämän päivällä maittai Grenselandettis ja este oftecis kootsujalteko monin jähketäkkär sisäpahken puolasi mannat fuemäskehtä maittai tämän tiilis ja tässä teus maittai suomapel energiafiknalla meltä. Nunu teppelä tuoda ei olles tuora vastalastimat uslustella huksen tsekken laavui tokko kaljuhani ja pueri muuttui pissetän toppe johtolaa. Ja voit mennä seuraavaan. Sami räddi Vuestelasta tänä Pekka Famo kuvlu Asahteemi Vuostachettinkä täh koululle Saamis ja tämän fitna taas ijättää tämän kuvlu kevattetji lohpi pahkehtohkonu taninta hija loovalas ja puetelas loovalas tas voi olla kehtä mai norkka vuoda tjotsuhta. Nuo tässä lautali on aamuhtuvun tässä oktatain mangimus hukse kehtes tuottar kuvlujon norkkas ja Eurooppas. Ja tanin tän luontuarvuhla mai hui erinomaisa. Mio ei niitä ahtetat Pekka Fapmo huksen oftastan infrastruktuurin kenju ja El Fapmo linja tässä puolestaan tuora hehtettusat saamekulttuuri ja elähtusaide luontuarvuide ja maittaitan passi rästekäissä kuului. Te tahtan olla palvosvärri ja ain mankkaholmot paasuhtihtan kuvlusin eetseset vuimeltä ja tuolahti hoktavuota tohko. Ja mio ei niitä täkkär tuora huksen tien kuuluikal karra sitten aista siitä he riihko siitä tai arvuima lakta sitten kuvlu passivuhtiin. Ja miikotkin jähki, että jos te plaanat olla suve nuuntat rihkot Sami olmus voika vuodai sihke tän refti kulttuuri ja maittai opmotat refti. Joo, ajatellaan. Ja teheskä kouvateus lei toppe rästekäissä kuvlus, kos mun maitte kesetässä fiinen. Täällä on kartta, täällä on voikatan pueresarvostalla, missä munin jähke tässä pohtan oodda arvostallan tämän räeskolla. Vähä kärtsetuvonta plaanat, no täällä tai pueresplaanaimelte oino tahte koosa tahte huksen plaanat oino shiftse otse joa kieltäpelläin. Ja mihin aini hatte tahte olle viitä hoinosi mehtä tienuli ei tai laas tieväitä kuitenkin. Ja tuolla ei ui viitä hoinosi suomapelläirää ja mihin kal tehte man kuhkäs rästekäisä oino ja tälle jostain lahkosi hukset kaikte tjötte mehter alla milluinu takkal oinosifse olle viität maittai suomapelläin. Tän kuvlu okta erinomas vuottahan liedahte tahte iijat huksejuvun koulu. Tahtan tällä mikä suhta olmui tehkä täppä lietäkkär hukse kehtessä luontu. Notte miellä ei niitä maittai hehtesi turisma tän kuvlus. Tähtä kuvluhtan eija väytemassi ja tanin la imasat energiafiknotat vigga vastalihtai kuvlui. Tällä tän kuvlu puolsotuellihla tjelkasit selkänähte si ei sähte luohpasin ellin vuodus.
Rihkaikaskassa slaamelte emialmoitta shadtehoppmota refti tai kuvluita maisi ärpevirlatsa kievahtit. Täällähän on aina kaskan Finnmarkku komissuna parku, millä tjelkkatihtan kuvlu uomasteemi. Ja nu kuhkakota tjelkkatet meillä kaskan nu orro hui imas, tai kuvluide taakkat näistä tuoda reutatusai. Kun minä aina, että veijolatsa täkkärs tuoda huksen fitnu taasi vetjämehtumin tjuovolit tai komissuna pohtosi, mikä eskatasakin tuolla suomasta tai kuvlui. Ja tusset anketihti mi nautihti tai plaanai kalkkasi pissetit. Tahmaita fuusen tähpähtusla tjäjähtän lahtetatte täällä norkka regulasumnatte tahkeveijoladjan sisäpahkemi ja tahkeveijoladjan säämi onmosvoika vuotai rihkumi. Tätä hiljattu eräväi nuotas fitno tai optas teki taatjahti tjuovu tai njolkkatus aima norkkasla ja siinä ei se vältti lyhti siinä arvostallamme ja merratus ja tällä just mai fuusen ässillä tjäjähtän tätä hiljattu eräväi ja vaikka tjuovu pohtai njolkkatus ainu lihkä pohtatakkar puotuus ahte lehrihkon kuvlu säämi onmosvoika vuotai. Minun nimeltä pakko lotnun iljat heivolas tjovtus tän tiilis tannako nämä arvu isättä mihtiti ruudas. Kotanna jos tahke kievatti tän kuvlu maasette sin ellen vuodu no tän isätte puhtati takkar ruhtasukmin man okti fal mäksit. Minä en että tässä puolelliset ja pissovas hehtetusahtan kuvlu kievahtetkitä ja tanin ja kohtolas pähtevas polvai ektui voiuti tai nami ere. Maittaimi koskatan pakkolotnuma tällaista proportionalitehta tai relativitehta prinsiippami merkkasetan, että tähän äyhkikalkalahta stuerähkota hehtetus. Ja teos, voit vaihtaa seuraavan kuvan. Minä ei niin, että teoskeli tarpu sirtasuva hempo suutilis energia puhtateemai. Mutta nuko mieski onnimättä noutan puktimis nu tällä takkartilli, että Davvi-norkkas puhtati hempo energia elrämni komitoppe koolahtuvo. Ja tähtä Lassi raunja puhtateemme huksen lyftskärre herra elektrifiseere tänne molkkuut kassafabrikka. Ja mielo ei niin, että fossiila energia puhtateemi sirti ruenavuin puhtati tai hiljamie tjuovtus tai globaala kriisaide. Että min on jumelta tahlipsitäkkär oftalan ruena passan taheke viherpesu suomakilli. Ja tahiteosla tohkela shagga rivet nami emialamois. Okta vaikutus mi pohtella tän tälkätä reutamista mi sähtälä täppä Davvi-koulussa tahatte ortarät ja patjana. No tällehän täkkär alla tuottar koulussa että hain tehdä lappon tai slaajaide mahtarpasitte alla tuottari ja jaasai kosa pahtaritte kessepahkajon ja kosa pahtaritte herra tiivri optas. Ja mien tehtävän, että pohtsot karvehuelle viitä tai kovluikos liette pekka turbinnat ei tussetan kosta liehmuhtumaitta ei kosata hoinuit, että muhtumenta vaihkutus sähtälä jopa loi kilometrä ere tai turbinnajan. Ja tahti uslaa sitten tietty tai kovluide kosata turbinnat ei oino. Ja tämän lassinta maitta ei potki tai johtolat keinui. Tahmilla tämän projekta olisi sotsuhtuvun lähte toppe eila nu Oulu slaajat.
mutta kun mikähtsä harktalas luontunut mies sähtä juurtasi tussetan slaajai lohkomieri, mutta paitsi että makkar slaaja toppeliet. Ja arktalas kuvlus lohkomieri iä semmastu erisko kun mätti kuvluin, mutta himerkastaan että tätä slaaja lyftse olleen unni tehdälampa. Joo, ja nuomi hääliti muistutetaan, että rihkaikaskasas laa norma iättahte kalekalla dialoga, paitsi että kalekalla rädätallan tai on kehle rekte kuettihte kuvlus. Ja täällä tiilis iä rädätallan herra potsotuellintan kuvlus ja tselkä sitten selkään, että siis iä mie mai rädätalla siihen ja luokkomen tai kuvlujan. Tätä on siitä kelta i-outas säämäläs rektekuetti ja tanin tahi säättelä aina aktevra keskalega järrähtää loovi. Minä eini muhtin väilevas vuodaitan lavva plaanas erreherä toppe i-juhtuvo norkka olmosvoika vuotta lääkkiin. Ja maittai minä eini tällä vastut selkeä, että tässä ei liftsi vaihkuhtus, että suomapella ei rääjä. Että tämä lauktasas koulu ja maittai min pele olmohla härjänän johti toppe. No, että mi avtsutti tänne tavve sitten kieltä hilkuhtai plaana, eikö hei tuolla kaskarihkalas laa tääsi. Ja mi maittai jähki, että josta hollasuva siitä projektanut taattivsi vaahää tän kuului ja säämii voika vuotaide. Ja iäkkäl pueritaasi tuota tän energiafitnota peggimie aistan huelikihmeltä täkkär siisapahkemi mas rivvette säämii jäänami. No teillä ei ole ehkä että mai mioi vildi tän projektas no kiihtuu. Kiitoksia tästä. Ja me olisimme ottaa saman tien sitten saamelaiskäräjien puheenvuoron. Anni Koivisto, ole hyvä. Joo, puhumme ähkepuhkaita tuon ja kiihtuu tai outanpuktimin ja antalihke tuon sameradi presidentta Asla Holmberg otti sahkavuorus. Känske toltaan varra puhkaita muhto sihkarvuota tiihte mullan villaristana eila änne Anni Koivisto, jolla suomasametikki voistas värresaatalli lan outal orron tappe otsejoas ja tän kesälles mänki päässän johkäh ja teillahkai Suomella tappe vaikka tä fättäi lähke nuu issoras Suomäs. Tuolaike saami lie iemialmot maan stahtaerää ja la juhkään jäljisierra stahta kuovluitta. Mistä echamet almoin ja iemialmoin sihke almohlas ja rääjäirastilta kähtsän sais iesmieridan voikavuotta ja voikavuotta jellit saami almoin. Täht voikavuotalla toivottastuvan riihkaikaskasas suohpamusain. Mistä voikavuotta määrätihmin politiikkalastiiliin, oltiin hechamme ekonomalas, servodahlas ja kulttuuralas outanemme ja määräti hechamme luntturikkotaan ja tai kaunomis. Samekulttuurilla naana oktavuotas Vietnami ja luntui. Lonttupiirasla olles almoa illima vuodu ja illima jaktu. Olles kulttuura, same kielat, olmui puuresvettin ja kulttuurarpila tjahnon lonttupiirasi ja van puuresvettimi. Arpevirolas same elähusa vuodutuve puhtes ja ellinfaamolas lonttu sihke tjäätsii suutilis kielohämmai.
Outamerkan säämelas patsotuollu, mi vuotutuva pohtsui kotohemai jaktuuta tuarvai ja oktilas pahjeke chattes kohtuni nami ja maittai kotohan rääfi. Outanemme mi tähpähuvelappe samekovlus kalkkasi tähpähuvat namalassi säämi etsas volkkasai vuotuul. Ie samekoulu tsehtsi fitnoin kalkkasilla hehtehus samekulttuuriin. Iera ja kilvaleikki ienäkevähämme samekovluin lelassanan jamma ja taahan jo issoras hehtehusai. Laasitäkkär hehtehusai ja pietkuivuola i otsosi teihkesat puktit. Saami luontukevähemmäs kalkevälti huhti ekologalas, ekonomalas, sosiaalalas ja kulttuuralas suutilisvuola. Suutilis outanemme aktun lieta, ahte outanemme kuhnejahta saami iesmerelemme ja ahte tahovtila maittai saami veijolas vuoda optilit minetsaamme kulttuura. Tää kuovlut täppe tienutsäetsata piirrasislat mierkkasahti tabbisamme kiela jofku kuovlut mailla sihke outomerkkatihte jällissä johkasaami kulttuura ja ärpevirolas patjetuollu. Tän kuovlu saamihla okta serbus mailla masla oktasas historia ja ärpevieruut. Tappe saamihla härjänan oftas parka rääjäirasta, tofta kähtäväi, stahtaräjä ja tanin tietuske väkkär fitnui vaihkuhus olahta ollestaan kuovlu saami kuktuipääl rääjäi. Jos rihkaikaskasas suohpamusai kähtsäve liet jelkkasahte saamiin iikalkka maanketiilis tualvu voikahvuota tai luontturikkotaita mahla illima voivo jaktun. Tää voikahvuotat vuotutuve tasaahte saamihla kievahan tai kuovlujo tuolochiiräjes. Saami kulttuurpiirrasa ja maittai tasalatkasetti kulttuurmuihtui. Illa haalo veijolas fuomasit tienlahkaiko arjemäimillä härjänan. Taninko saami vuohki illa kässelemasan tahtahte kuolvit luottai luonttupiirrasi. Vaikka valtoalma ei alo aine tai luottai, te lahi oipil ahte tai kuovluin i liivtsemakärke mierkkasummi. Kuovluin mierkkasumit sähtepuahte hoinosi outamärkkatihte päihkenaamain, jälmälas ärpevieruun ja ärpetiehtuin, niin johtas ohkapolvas nuppäi. Saami luonttuimartus lie ollislas ja vuotutuve outamärkkatihte muhtuun tiihtopiirrasa hui tärkkelistä outamii ja patkanmehtun oktavuotaita mahla sirtasan sohkapolvas nuppäi. Täht oktavuola ja mierkkasumit la hui chatnon tiihtopuovluitte outamärkkatihte tiihtojoaitta tai tiihto toettaritta. Ikä tai oktavuola ja mierkkasumi sähte sirtit päihkis nuppäi. Nuuko i sähte sirti toettara päihkis nuppäi ikä joa päihkis nuppäi. Nas tahtai käännäs voi olla tietysti saami ektui kuske maittai kulttuura materiaalalas vuodu. Nuahte ta huivilta tannahte saamitta sihkarastojuvvo veijalas vuotta kähte ja ottidi kulttuura. Same ielahusai ja saami lontturikko tai kievahusa maittai. Nuuka outamärkkatihte patsotuolu, kuolestusa, piiptu, saami ienatuolu ja iera ärpevirolas ielahusai oftastahtima. Ja luontturikko tai äykkinkiä vähemme sihkarastima. Tam vääräs kalke älki voikavuodalas ja ekonomalas tuinmaitta. Sihke tarppumelte maittai taimapiijuitta nuu ahte ärpevirolas sameelahusai vuoltu sihkarastojuvvo. Täht uivilta maittaitaan ahte liekkeäneäs vuotta alkahti positiivalas erenomas tuinmai iemielmo voikavuotai torvastame vääräs nuu ahte kulttuura illinfa mui manketiilis hehtejuvvo. No jos mehtäväis tahtai tän kuovluste tähällä vuotutuvon kuefte almoa, valtoalmoa ja säämi assan viitotahki. Tästä tahta ei sähte
tulkot tai merostalla säämi esmeridan voikavuoda. Tasko merostalla mi sähtä älki tusse riihkaikaskasas voikavuoda vuodul. Ja tai tulkon prinsippai chuvumiin ja säämi miehtämiin. Staapailla aalo käänäs vuohtas kahpos säämi fria tihtui vuoduletti outa miehtämä äässiin mainilla mierkkasukmi samekulttuura tai elähusai tai min servala hellimä voido eftui taafus. Tän nuukohtsotuvon FPIC-prinsippa tarppu lamaittai miin sameparlamentai Davvi-rihkalas oftasparko organa säämi parlamentaaralas räddi chalmusta tän Pekka Faamukeski tsälkkämusain. Tän frikja tihtui vuotutuvi outamiehtama jaktun lie kulahallan ja tahahte säämiin lie veijolasvuohta torvolatsa puktihoutan oinnuidaset ja ahteta vaihkuhusalla arvostallon oppalatsa nuu ahte maittai säämii ärpetihtu la valtajuvan puhtiin. Täht Pekka Faamafitnu lietakkär fitnu man iisähte olla suhtit säämii fria ja tihtui vuotutupi piehtama haa ja tän fitnus iitakkär miehtaan liet. Nuko tos outan puoli outan säämit jäilat miipere chanusjauhku. Maan sähtää peräsiihkasti tai maan oinnui sähtä peräsiihkasti päättevoillai millat poikavuodai haltasjätjit. Tässä maittai mänkii tänke fitnu oktavuodas puktojuvon outan älkkävä nuppastus ja man tarppaslas tählie tan ektui. Mi säämihla fikkan kal jellit tässä tiettus ja parka hetsame huositan ektuja te tälkkävät nuppastus i outan. Ja tälko viidasto kalkkasemme vel keikettäi jämämi mai millä fikkan äikkiin saada suotjalit ruona energia puhtailemme vääräs. Ida horonu issoras voikkalaskal. Ja tietysti tämän otna kullantilalas vuoda päivämierillä la mankka lahkai hui erinomas ja jahkanahte mis livtsätäppe sääle tieva olmohtkiela tämän ässis perostuman ja häälivitsä puktihoutan. Etkä se huoinnui, mutta tuolla eikä anta lihkemiin sämenuorahla kartan velki uslui. Taninko ne lahtuu eikä kollan kvekteja ja tasko norkkaalimusrektiaatti tuomumi fasko eskä fousen Pekka Fammoparkka. Kaltää kovita varradan reaalitehtämiä, mis lieahte sämekulttuura uhkivi mankkaa hieskudehlaan fitnut. Sihke oftaskas fitnun, muhto tieduske maittai oktasatsat. Täht oktasas vaihkuhustai mankkai eskude fitnujon lie issoras tuoris ja maittai hui ärvihmähtun. Jos muhtun koihtokke uslus päivä chuovuhtoppe YouTube-koktetaan te sätten tohko issorasahti järvuota ja maittai faamu ja saavanahte min nuorat piesasetje mahtsa rekto hiike saatta ärpevirron tahahtemi. Siikärte vältit tans tuoramus ottas vastausua suotjalit min kuovlui, suotjalit tälkkävää ja suotjalit min kulttuura. Maittai suomasametikki pahtakuolvit tämän suomapelkuulma aikke sälkkamusa ja torju parkku estin tihte vaahahtimis luonttu saamikulttuura ja elähusai siihkeläppevän kuovluus muhtoviitasit olle saamis. Kiitos ollut. Kiitoksia tästä esityksestä. Ja olenko ymmärtänyt oikein, että englannin tulkkimme on valmis tekemään lyhyet referaatit englanniksi näistä kahdesta viimeisimmästä esityksestä? Joo, tulkki on yrittänyt takoa muistiinpanoja ja koko ajan, eli mä voin hyväksyä referaatteja, mutta ne on muistiinpanettiin lähtien lauroiden kaiken lähtötoisin. Odotamme vielä hetki. So our English interpreter is ready to make a short summary of these last two presentations. Ole hyvä.
Eli haluatteko, että mä luen ne vai eli siis, sorry. Se käy oikein hyvin. Ja mä luen tän englanniksi. Eli so Aslak talks about from the viewpoint of the Sami Council, just checking if I have those right, and there is a big demonstration going on in Oslo at this very moment, so it is really interesting to talk with you today. And I think that Prince Landet and SD1 should better beware that this kind of intrusion to the Sami land will not go unnoticed. There is also a Finnish energy producer involved. But even at this very moment, there is a big demonstration going on in Oslo. The Sami Council opposes your project because it would take place in Sami land, and the companies do not have permission to come here, even if the Norwegian authorities were to give their consent. We were planning things in the sacred Rastikaisa area. It is a foul for the Sata, and many use it for their rights even in our days. And a large construction project there would be a violation of the values relating to the sacredness of that area. The project violates Sami rights, it violates human rights, and it violates our right to culture. He was showing a picture of the old project when you said that the wind farm would not really be visible to Finland, it would be really far, but actually it is not that far, because if you build 200 meter high turbines, we will see them in Finland. And what is so particular about this area is that it is unconstructed, and that is exactly why so many people want to go there, to wander there. And nature is not for sale, and it is strange that Norwegian authorities want to propose to exchange it for money. The reindeer herders have stated that they will not give up on their rights to livelihood. And it is strange that such a huge construction project is planned in the Sami area, and for that reason you need to stop the plan. Fossen is an example of Norwegian legislation that makes it possible to penetrate into Sami land. When you say that we should trust the Norwegian authorities, well, even if they were to comply with their national legislation, they will still violate the rights of the Sami. And money will not be a solution, as a one-time payment would cause a project that would cause permanent effects on the land users, and it would be wrong for the future generations. In projects, the benefits should always be bigger than the negative effects. And we find that we should seek sustainable energy solutions. And in northern Norway, at the moment, you're producing more energy that is used in the region, and the electrification of milk area, etc. These are just greenwashing. They're not a solution for the future, and not an acceptable solution. The climate change is causing the tree line to move further and further north, and the high fells are becoming so much more important for the animals and insects that will need food to survive. And reindeer also try to avoid areas where there are wind turbines, and that will bring more stress to those areas where there are no turbines visible. And you need also to consider the traditional routes for the reindeer and the people. And the number of species in the Arctic areas, that is not the issues. There are fewer in the species, but it's important to think what species there are.
we want to remind you that the international law does not talk about dialogue but negotiation. And the reindeer herders have stated that they will not negotiate their rights. The Davvi municipality does not represent the Sami rights. It is not the only party that you need to ask the opinion of. And in the zoning plan, you're not referring to human rights. You are just stating that no plans are made for the Finnish areas. But we urge the Davvi municipality to give up on the project. If it's carried out, it will cause distraction, and it will also cause harm to the reputation of the energy companies. And then, sorry for being so fast. And then the second speaker stated that Sami is our language, and it is interlinked with the traditional environment. The traditional livelihoods are based in connection with the nature. Developments should be based on the Sami perspective, and projects should not have negative effects. The land use is becoming more and more intense. There is no more land left for a new project. We must consider ecological sustainability. You must also consider the Sami culture and the opportunities for the Sami to keep their culture. The Sami regions and traditional reindeer herding belong together. We are one community with common traditions. The Sami are used to working across the borders, and of course such plans as yours, they have effects that will reach over the borders. It is not easy to observe the Sami cultural traditions and the traditional environment because the Sami do not want to leave marks in the nature. But the place names tell about transgenerational knowledge. And that knowledge, that significance, you cannot move from one place to another, just as you could not transfer a river to another place. The Sami livelihoods and the natural resources must be reserved by juridical means in such a way that we would have the basis for continuing to live on our livelihoods. This is part of our positive special rights. The national majorities cannot define the rights for the indigenous peoples. This is a principle that the Sami Parliamentary Council has emphasized when giving their statement on the plans of moon farms. So the Sami should be able to express their opinions, and their traditional knowledge has to be considered. You cannot start a wind farm project without hearing the Sami. We are not just one group of stakeholders, because we are the ones who have the right to the land. We favor green energy, and today is a very important day for us because this is the second anniversary of the decision of the Norwegian High Court on fossil. And we have a room full of people here, but the Sami youth traveled to Oslo for those demonstrations. The Sami are threatened by various individual projects, and their joint effects can be unpredictable. If someone in Oslo is watching the stream on YouTube, I want to give you my greetings. And the Sami Parliament in Finland, we've submitted our opinion on the certain plans, and we had a say, so thank you for that. Kiitoksia. I think that we can spend the whole evening with these issues, but maybe we take some more concrete questions from chat. Chatissa on muutama kysymys. Otetaan ne ensin ja jatketaan sitten salista. Chatissa kysytään, ensimmäinen kysymys on, miten ST1 ottaa huomioon, ettei Davvi-tuulivoimapuistoa suunnitella koskemattomaan erämaahan, vaan saamelaiseen kulttuurimaisemaan ja valtakunnallisesti arvokkaalle maisema-alueelle?
this has to one considering the fact that this wind farm is projected in the Sami land, in a traditional Sami region, and in an area that is very important for the nature, and the landscape values are also very important. It is very important. It's very important to hear the Sami people's view on this. It's also important to remember and hear all the Sami people. In Norway, the Nordkalott people, a political party, was the second largest party in the elections in Finnmark, and also the second largest party in the Norwegian Sami parliament. They have a very different view on these things. Siis on todella tärkeää kuulla saamelaisten kannat. Ja on myös todella tärkeää, että kuullaan kaikkien saamelaisten kannat. Nordkalotten puolue Norman toteuttaa varmaan missä oli, mutta saamelaisten siellä on puolue, joka on toiseksi suurin puolue, ja he edustavat saamelaisia, ja heillä on hyvin erilaiset näkemykset kuin täällä. Seuraava kysymys chatista on, miksi hankkeessa on tavoiteltu yksittäisiä poronhoitajia ja tarjottu isoja rahasummia? Toiminta loukkaa alkuperäiskansan oikeuksia ja hajottaa yhteisöllistä päätöksentekomallia. Why has project approached individual reindeer herders and proposed important sums of money to them? This reenacting violates the Sami rights to decide matters jointly. Very good question. There's one district that is directly involved, and that is District 13. Tosi hyvä kysymys, kiitos. Tässä on yksi piiri tiivisti mukana, se on piiri 13. We negotiated an agreement with the leader of the board of District 13. Ja me neuvottelimme sopimusta tämän 13 piirin johtajan kanssa, johtokunnan kanssa. We reached an agreement with the leader of District 13. Ja pääsimme sopimukseen tämän 13 piirin johtajan kanssa. He brought that forward to his board and the board declined. Ja hän vei sen asian sitten oman johtokuntansa kuultavaksi ja johtokunta torjui esityksen. In these important matters, it is stated in court rules that each individual sida must be the ultimate decision maker for its sida. Ja tällaisista tärkeissä asioissa oikeuden päätös on se, että jokainen yksittäinen siida on se lopullinen päätöksentekijä. Therefore, we started engaging discussions with individual sidas. Ja sen takia on sitten käynnistetty keskustelu näiden yksittäisten siidojen kanssa. There is a District 9, who is indirectly affected by the project. Tuo piiri 9, siihen kohdistuu epäsuoria vaikutuksia tästä hankkeesta. We spent 2 years negotiating with the board of District 9. Ja 2 vuotta neuvottelimme tämän 9. piirin johtokunnan kanssa. It was a very constructive process. Se oli hyvin rakentava prosessi.
We reached an agreement with District 9. All CEDAs in District 9 approved the agreement. Ja kaikki tästä 9 piirissä olevat siivet hyväksyivät tämän sopimuksen. And we signed the agreement. Ja me allekirjoitimme sopimuksen. Thank you. Kiitos. Sitten seuraava kysymys chatissa on sellainen, että hanke kertoo tehneensä sopimuksen poronhoitopiiri 9 kanssa rakentaa aita kakkospiirin väliin. Davilla ei kuitenkaan ole poronhoitopiiri 9 suostumusta. Viestintä antaa valheellisen kuvan, mihin pyritään. The project is stating that we are building a fence around the district number 9, but Davvi does not have the consent of the Freehold district number 9. So why are they doing that without the consent? We do not have a consent. District 9 and District 13 applied jointly for an approval to build that fence. Meillä ei ole, meillä ei ole suostumusta, että nämä piirit 9.13 yhdessä hakivat tämän aidan rakentamisen. The Norwegian county governor, Statsforvalter, approved that application. Ja norjalainen viranomainen hyväksyi sen hakemuksen. And they have now started building that fence on their own behalf. Ja he ovat nyt aloittaneet sen aidan rakentamisen omalle alueelle. Otetaan vielä chatista kysymykset ensin ja siirrytään sitten saliin. Sitten on kysymyksenä, hypättiin tuosta epähuomassa ohi, mutta ST1 visio on olla hyvän energian valmistaja ja myyjä. Yhtiö visioi toimintansa ekologisesti ja eettisesti kestävästi. Miten saamelaisten vastustama Davvi-hanke on ekologisesti ja eettisesti kestävä? So it is, this is a question from the chat. It is ST1's mission to be a manufacturer and seller of food and sustainable energy. The company envisions that it would operate ecologically and ethically in a sustainable way. So how can the Davvi project that the Sami are opposing, how can it be ecologically and ethically sustainable? We believe that this project is sustainable due to the investigation that we have been doing. Me uskomme, että tämä hanke on kestävä. Sen tutkimusten pohjalta jota olemme tehneet. We believe that we can coexist together with the reindeer herders and the Sami people living around and nearby that area. Me uskomme, että me pystymme elämään rinnan niiden poronhoitajien ja niiden saamelaisten kanssa, jotka asuvat lähellä tätä aluetta. And we are well aware of the threshold, so we won't go into breaking that threshold. Ja me ollaan hyvin tietoisia siitä, missä on se kynnys, ja me pidämme huolen siitä, että me sitä ylitä. Yep. Kiitos. Sitten siirrymme saliin. Sulla oli seuraava puheenvuoro. Ole hyvä. Joo, kiitoksia paljon ja kiitoksia mielenkiintoisista esittelyistä ja puheenvuoroista erityisesti Aslakille ja Annille. Minä olen Ahlakorvan Anni ja olen täällä
Utsjoen kunnanvaltuutettu ja opettaja ja muuta sellaista. So thank you for very interesting presentations, especially to Asat and Anni. I'm Anja, I'm a teacher here, doing other stuff as well. And a member of the municipal board. Joo, minä oikeastaan ihan ensimmäisenä halusin Utsjoen kunnan kannalta nostaa esille sen, että me ollaan vasta hyväksytty uusi kuntastrategia ja sen keskiössä on kestävän matkailun kehittäminen tällä alueella. First of all, we want to point out from the point of view of the municipality of Utsjoki, we have just adopted a new tourism plan, and in the focus of that plan is to develop sustainable tourism. Ja jotenkin tämmöinen suunnitelma tämmöisestä tuulivoiman tuotantoon tarkoitetusta teollisuusalueesta, joka näkyy aika isoon osaan Utsjoen kuntaa, niin se ei oikeastaan ihan hirveästi tätä suunnitelmaa tue eikä edistä tämän alueen kehitystä. And then there is this plan about an industrial area intended for protection of wind power that will be visible to a very big part of the Utsjoki municipality. It doesn't really support that plan, and it will not promote carrying out that strategy. Ja ymmärtääkseni harva ihminen tulee tänne katsomaan niitä tuulivoimaloita. It is my understanding that there would not be many people who would want to travel here to see and watch the journeys. Mutta sitten muutama muu juttu vielä, mitä tästä aiheesta haluan sanoa tai nostaa esille. But there are a few other things that I would want to point out concerning this theme. Osa näistä on tietenkin tullut jo mainittuakin, mutta ehkä kertaus ei haittaa, koska tekin olette täällä jo varmaan toista kertaa näitä samoja juttuja meille kertomassa. So then I've already been mentioned that there are some things that we need to mention. No ensinnäkin tietenkin se, että siitä on ollut tässä jo puhetta, että mitkä vaikutukset tällä tulisi olemaan erityisesti paikalliseen saamelaiseen kulttuuriin. Ja sitä on selvitetty paljon, että mikä on esimerkiksi perinteisten elinkeinojen yhteys mielenterveyteen, ja valitettavasti on todettu, että saamelaisilla on valtaväestöä suurempi riski esimerkiksi itsemurhiin. Ja siitä näkökulmasta tämmöinen perinteisiin elinkeinoihin voimakkaasti vaikuttava hanke on aika hurjan kuuloinen. The interpreter apologizes for those support that she was unable to hear because of simultaneous interpretation in another language. But this has already been mentioned, but there have been studies on the effect of major projects on the local Sami culture. There have been studies on the relationship between the traditional livelihoods and the language. And it has been studied that the Sami youth have a higher risk of suicide, for example. And from that little viewpoint, it sounds quite scary that such huge plan is in process just nearby. No sitten toinen asia tietenkin, mistä Aslak mainitsi omassa esityksessään tuon luonnon ainutlaatuisuudesta ja arvokkuudesta,
Maailmanlaajuisesti alkuperäiskansat puolustaa tai varjelee noin 80% maailman biodiversiteetistä. No, tällä alueella tosiaan se lajitiheys ei välttämättä ole niin suuri, mutta se, että siellä tavataan esimerkiksi aivan äärimmäisen uhanalaisia naalia ja kiljuhanhea ja jotenkin and another thing is something that Arthur already mentioned in his presentation. It is the uniqueness of nature here. It is the value of nature. The indigenous peoples in the world are getting and preserving 80% of the biodiversity in the world. And even if in the Arctic region there might not be that many species, there are species here that are threatened by extinction. Ja se, mitä haluan teiltä ensin kysyä, on se, että mitä vihreää on siinä, tai miten sitä voi pitää millään tavalla vastuullisena toimintana, että alkuperäiskansa ja äärimmäisen uhanalaiset eläimet raivataan tämmöisen hankkeen tieltä pois, ja miten tämmöinen toiminta kuvastaa teidän yrityksen arvoja? The question that I want to ask you is about what is green about the project and how could a project be in any way responsible and sustainable if you want to get rid of the indigenous people and get rid of the extremely threatened species to give way to this kind of project. And how does this correspond to the values of your company? Ja sitten vielä tämä ei ole varsinaisesti mikään uhkaus, mutta ihan vaan tämmöinen niin tosiasioiden toteaminen, että jos nyt jostain syystä kuitenkin haluatte jatkaa tätä hankkeen eteenpäin viemistä, niin sen saama kielteinen näkyvyys tulee olemaan varmasti vähintään samaa mittaluokkaa kuin mitä tuolla Fosen tapauksella. Me tiedetään kaikki, mitä Oslossa tapahtuu juuri tällä hetkellä, ja te tiedätte, mikä on se Norjan korkeimman hallinto-oikeuden päätös. Tiedätte ihan varmasti siitä kansainvälisestä huomiosta ja mielenosoituksista, mitä se tapaus on saanut. Ja olen aivan varma, että Rastikaissa ei tule olemaan millään tavalla erilainen tämän asian suhteen. Mutta toisaalta en halua lopettaa tämmöisiin negatiivisiin tunnelmiin, koska eihän meillä sinänsä ole mitään hätää, koska sinnehän ei ole vielä tehty yhtään mitään. Mitään ei ole rakennettu, yhtään tietä ei ole tehty, eikä yhtään tuulivoimalaa ole vielä pystytetty. Ja tässä vaiheessa ei ole mitenkään häpeällistä teillä todeta, että te olette nyt saanut selville, että tätä hanketta ei pysty toteuttamaan millään tavalla sosiaalisesti tai ekologisesti kestävästi, joten te luovutte tästä. Että se päinvastoin näyttää, että miten toimii vastuullinen yritys, ja näyttää sen, että te olette oikeasti valmiita kunnioittamaan ihmisoikeuksia ja luonnon moninaisuutta ja toimimaan kestävän kehityksen periaatteiden mukaisesti. Kiitos. I'm not threatening, but I'm stating the fact that if for some reason you want to continue with the project, then the negative publicity that it will bring will be at least as big as the publicity on the fossil project. You know what was the decision of the Supreme Ministry Court in Norway. You will know what kinds of international interest is expressed in the media. I am frightened that Rastikaisa will not be in any way different. But to end with a more positive note, no harm has yet been done to the nature. And now is a good time to step back
and give up on this plan because it is impossible to carry it out in a socially or ecologically sustainable way. And I don't understand how a responsible company could complete a project that would be threatening biodiversity and rights of the human rights. This was more a statement than a question, but do you want There to was also a answer? Of course, first of all of these very relevant themes that will be examined through the studies to be performed. Most of those topics you're bringing up are topics that are included. There are many different views of how to look at this, and the Norwegian authorities will of course take all these things into consideration when they make their decision. However, sorry, go ahead. Ensinnäkin nämä on kaikki sellaisia relevantteja teemoja, joita me koko ajan tutkitaan, ja useimmat aiheet, jotka tuotettiin esille, niin ne ovat jo mukana meidän suunnitelmissa. Mutta näihin asioihin on monia näkökulmia, ja meidän viranomaiset ottavat tietysti kaikki nämä näkökulmat huomioon. In a general basis, I think there's a few other things to reflect over. The Nordic countries. Norwegian countries, including the Sami population, consumes by far the most per capita in the world. We also are among the top emitters per capita in the world. That is also something to consider when we're thinking about our children and our grandchildren. Regarding what you say about the company, we take things real seriously. We are aiming to do a good project because we have beliefs in it. And as I said earlier, we think it is good possibility to coexist between the locals which lives here and the reindeer herders and the area. That's on. Mitä tähän yhteyteen, niin otetaan sen vakavasti. Ja me tähdetään siihen, että me rakennetaan hyvä hanke, koska me uskomme tähän hankkeeseen. Ja me uskon myös siihen, että te hankkeella hyvät mahdollisuudet rinnakkaisella paikallisten asukkaiden ja alueen poronhoitajien kanssa. So we have done our impact assessment, and we have the belief in that there is a good project, and then it's up to NVE to decide if it is a good project or not. Eli me olemme tehty tätä ympäristövaikutusten arviointia ja me uskomme, että tämä on hyvä toteuttamiskelpoinen projekti, ja sitten NVE-viraston asia päättää, onko se hyvä projekti. Täällä on salissa 4 puheenvuoroa ja mä antaisin ne ensiksi heille, jotka eivät ole aiemmin puheenvuoroja käyttäneet. Ole hyvä. No niin, hei. Olen Leena Niitty-Vuopio-Jämsä. Työskentelen lääkärinä täällä Utsjoen alueella ja olen itse saamelainen poronhoitaja ja 3 lapsen äiti. I'm also a Sami reindeer herder. I'm a mother of 3 children.
En voi olla työssäni huomaamatta, miten jatkuva erilaisten uhkien vastustaminen vaikuttaa meidän kansamme mielenterveyteen. In my work, I cannot help but notice how this constant objection to all kinds of things affects our people here. Näen Oslossa mielenosoituksia, näen nuoria saamelaisia. Heidän pitäisi olla elämässä omaa elämäänsä. Heidän ei pitäisi vastustaa koko ajan jotain uusia uhkia. Ette ole tervetulleita. Meidän kansamme ei kestä sitä. Kiitos. So I see the demonstration in Oslo. I see young Sami people there. Where they should be is living their own lives. And we shouldn't need to continuously try and oppose new threats. So you're not welcome here. Please stay away. Ja sitten seuraava sieltä samalta riviltä vähän kauempaa. Joo, kiitos. Minä olen Arto Ahlakorpi, eläkeläinen, ja todennäköisesti en joudu kärsimään tämän tuulivoimapuiston seurauksista, koska I'm retired, and it's quite likely that I will not need to suffer the consequences of this wind farm project. ne ei mulla alle yllä. Because the effects will not reach under. Sen verran muistelisin tässä vanhoja ja Suomen puolelta, kun tässä on tullut muun muassa noita maakauppoja ja muita esille. Aikoinaan Lokan ja Porttipahdan altaat rakennettiin ja sieltä ostettiin maanomistajilta maat yleensä pilkkahintaan. Deals and things at the time of the Loka and Porttipahda artificial lakes. So they were built, they bought the land of landowners with ridiculous sums. Yleensä myyjät ovat katuneet sitten myöhemmin. Tulipa myydyksi halvalla. Usually those who sold the land had regretted it later. They sold it cheap. Noin 40 vuotta, vähän yli 40 vuotta sitten ruvettiin patoamaan Altajokea. Ja it was a bit over 40 years ago when they started building dams on River Alta. Sitä vastustivat paikalliset saamelaiset ja luonnonsuojelijat laajalti myös Suomen puolelta. There was strong opposition to that project by the local Sami people and also those who wanted to present nature, also from Finland. Kun pato oli rakennettu, Norjan silloinen pääministeri myönsi tai tunnusti, että ei sitä olisi tarvittu, mutta Norjan valtio oli päättänyt se rakentaa ja se periaatteesta padottiin. After the dam was built, the then Prime Minister admitted that it would not have been necessary, but the state of Norway insisted on the project just in principle.
Nyt kehitys on kehittynyt ja enää ei rakenneta vesivoimaa, rakennetaan tuulivoimaa. Ja tässä myös silloin kun Lokkaa ja Porttipahtaa ja Altaa rakennettiin, ei ollut olemassa mitään kuulemisvelvollisuutta. Ne tulivat vasta näiden rakentamisten jälkeen. Development has developed with no longer building hydropower, but wind power. And at the time when we look at what the reservoirs were being built, there was no consultation of any kind. There were no hearings organized. These became later. Ja niin kuin tässä ainakin minulle on käynyt selväksi, niin näitä paikallisia kuulemisia, jossa kuullaan sekä poronhoitajia että muita paikallisia saamelaisia, niitä järjestetään, mutta siirtomaa isäntä päättää. Se päätös tehdään Oslossa eikä täällä. Norja on tietääkseni hyväksynyt ILO 169 sopimuksen, jossa päätösvaltaa annetaan paikalliselle alkuperäisväestölle. Noudattaako Norja tätä hyväksymänsä sopimusta vai ei? Minusta näyttää siltä, että ei. Ja ettei tämä nyt ihan menisi moittimiseksi, niin totean, että tämän tilaisuuden parasta antia ovat olleet, siis kahvi oli hyvää ja pikkuleivät myös. Kiitos. It has become clear, at least to me, that these local hearings where both the reindeer herders and other locals, the Sami, were consulted. But it's the colonial master that makes the decisions. The decisions are made in Oslo, not here. It is my understanding that Oslo has signed the ILO 160 agreement where the decision-making power has been given to the local indigenous population. Does Norway comply with this agreement they've signed? In my opinion, they do not. But I don't want to complain only. It's all I want to say that the coffee is really good. I love the cookies. Näistä voimme kiittää Utsjoen kuntaa. Sitten hän seuraavaksi tähän eteen. Ole hyvä. Otatko mikrofonin päälle? Oi, joo. Kiitos. Mulla on arvioikeinen ja orun kuertemille kähtsän rästäkäissäs. Ja tämän tietysti mun johtoisen nää, että mulla on ässälas tämän ässisna. Kun kuitenkin yleisötilaisuuden järjestää Suomen ympäristökeskus, niin ei puhu nyt saameksi. Ei saameksi maana, suomeksi mulla menee sekaisin. I live 20 kilometers from Västergaisa. For that reason, I think I'm a stakeholder in this project. But as this event is organized by the Finnish Environment Institute, I will switch to Finnish. I will not continue in Southern language. Joo, ja kun nyt tuo Arto melkein tarttuu asiaan, niin minä katselen tätä samasta näkökulmasta, mutta
Mutta totean näin, että Norja ja Suomihan ovat saaneet legitimaation valtakuntaansa kansainvälisen tunnustuksen myötä. I felt actually when he said it, I want to look at this from the same perspective. But I want to say that Norway and Finland have acquired these lands through international consent. Mutta niinpä on myös saanut alkuperäiskansa saamelaiset perinteistä asumista koskevan oikeuden kansainvälisen tunnustuksen alkuperäiskansaksi tunnustamisen myötä. The indigenous Sami people have also received the rights to the land through international agreements on the rights of indigenous peoples. Minusta tämän ristiriidan ratkaiseminen pitäisi ensin tehdä ja sitten vasta ryhtyä neuvottelemaan suurista hankkeista alkuperäiskansojen alueilla. And in my opinion, this is the conflict and contradiction that should be resolved first. And only then should we begin to negotiate major projects involving indigenous peoples. Ei voi olla oikein se, että muut päättävät kuinka suuri tai kuinka monta terawattituntia on saamelaisten hallitseman ja omistaman alueen arvo. And it can't be right that others decide how many terawatt-hours would be the value of the region owned by the Sami. Kun ympäristökeskus nyt on lohjennut sieltä ympäristöministeriöstä, niin eikö silloin voida ajatella, että se tie ympäristökeskuksesta ympäristöministeriin ja lakiin saamelaisten alueen perinteisen asumisen alueen tunnustamiseksi menisi sitä kautta. And as the Finnish Environment Institute used to be part of the Ministry for the Environment, then I think that the road should lead from the Environment Institute through the Ministry for the Environment to the legislation on the traditional rights of the Sami region. Käsitykseni mukaan samanlainen pulma on Norjalla, että en tunne, onko siellä neuvotteluosapuolena vastaavaa ympäristökeskusta tai lausunnonantajana valtion puolesta. It is my understanding that normally you have the same dilemma. I do not really know if the parties to this negotiation are the Ministry of the Environment, etc. Tästä näkökulmasta Norja on tässä asiassa jäävi tekemään päätöksen. Ja päätös kuulosti tulee semmoiselta taholta, joka myöntää sen legitimiteetin. And in my opinion, not the state of Norway is actually legally
incapacitated, and the rights actually belong to those who legitimately have the right to the land. Minusta tämä järjestys, tällainen käsittelyjärjestys jonkun yksityisen yrityksen etujen ratkaisemiseksi, kun se liittyy niin itse asiassa maailmanlaajuiseen perusorganisaatioon, niin on mahdoton ratkaista muuten kuin ratkaisemalla ensin saamelaisten perinteiseen asumiseen oikeuttavat maa-alueet. Kiitos. I think the order of this process is wrong because here you are resolving issues relating to the interests of a private company, yet the questions are actually related to global fundamental rights, and it is impossible to solve this kind of thing first we solve the basic rights of the Sami to the land. Kiitos tästä puheenvuorosta ja sitten seuraava tähän eteen. Thank you. And thank you for that guilt trip you gave us, because that's very typical argument when you run out of arguments. Kiitos tästä syyllistämisestä, koska se on hyvin tyypillinen tapa puhua sitten, kun ei ole enää perusteluja. Okay, and we hear that a lot because we are the Sapmi, our regions. We are the resource areas or the areas for natural resources with rare minerals and so on. Ja me kuullaan toivottavasti paljon, koska me saamelaiset ollaan täällä ne, joiden takana nämä resurssit on. And then, speaking about money, because everything boils to the money. You wouldn't be coming to our region if it were a question about profit. Ja puhutaan rahasta. Ette tulisi meidän alueelle, ellei tavoittelisi hyötyä. And I read from your plan that you have a financial plan to give some of the profit back to the Sami society through giving some of the profits through, what was it called, to the company who then distributes it to the new company, new innovations and so on. But when we have heard, okay. Ja mä suunnittelin suunnitelmasta, kun se me taloudellinen suunnitelma, että sitten antaisin pöytämisvoitoista takaisin saamelaisyhteisölle uusiin innovaatioihin. And it was through this, what was it, I don't remember the name, but it was 0.7% of something. But when you... Suunnitelmassa en muista mikä se suunnitelma sitten jonka kautta se valittaisi, mutta se oli 0,7% siitä voitoista. And that's aimed at new companies, new innovations. But when we have heard here the effects of these kind of huge projects to the Sami society as a whole, to the mental health, to the societies, the well-being, then aiming the profit back just to the innovations, it's not right. Ja tämä koko suomalaiset suunnitelman uusi innovaatioihin. Mutta kun on kuultu näiden valtavia hankkeiden vaikutuksessa saamelaisyhteisöön, se vaikutuksesta ihmisiin täällä mielenterveyteen, niin silloin ei ole oikein, että noi rahat syövättäisiin vai uusiin innovaatioihin.
the decision of if this project ever comes through, the decision to which the profits should be used should be given to the Sami society, to the Norwegian Sami parliament. Thank you. Josta auki koskaan menee läpi, niin siinä tapauksessa päätökset siitä, että mihin nämä osuudet voitosta suunnattaisiin, niin ne pitäisi saada Norjan saamelaisten parlamentin teessä. I think it's very interesting ideas you're bringing forward. The Norwegian government just announced a support packages also for everybody who is locally inflicted by a wind farm. Tämä oli hyvä aina ottaa esille, koska Norjan hallitus ihan äskettäin ilmoitti tukipaketeista myös kaikille niille paikallisille, jotka voivat siirtymään tuulivoimaloiden tieltä. For this project, that would be predominantly the districts who are directly and indirectly affected. That was announced when the new national budget was announced on October 6th. Ja tästä ilmoitettiin 6. päivä lokakuuta, kunnes uusista kansallisista suunnitelmista ilmoitettiin. How big that would be, they will decide, I think, within a half a year or something like that. Ja miten suuresta avustuksen työstä on kyse, niin siitä otan otetaan tässä puolen vuoden kuluessa. So I think your point is very valid, and at least in Norway, the government has a clear strategy around that. But not the company itself. Tämä on tosi hyvä pointti, ja Norjan hallituksella on tähän liittyvä strategia. The revenues will come from the company, yes. In addition to that, we have, as correctly indicated, we have what you call a one-sided declaration that we will give 10 million kronor at investment decision to Samisk Sápmi näringshage located in Karasjok. Ja tähän lisäksi on merkityttävästi tämmöinen yksipuolinen julistus, että me annamme saamelaisorganisaatioille kannattajille 10 miljoonaa kruunua. And 0.7% of gross yearly revenues to the same institution. Ja sen lisäksi sitten 0,7% vuosittaisista tuloista tälle samalle instituutiolle. Estimated somewhere between 10 and 20 million kronors a year. Ja ne arvioidut summat on 10-20 miljoonaa kruunua vuodessa. Where everybody who wants to do business can apply, including the reindeer herders if they want to develop, and other from Sami society. Ja nämä summat on tarkoitettu kaikille rahoituksille, jotka haluavat tehdä yritystoimintaa, myös poronhoitajille ja saamelaisille. And Sápmi näringshage's area, distributional area, is within the core areas of Sápmi in Norway. Ja tuo alue on ihan sitä Norjan saamelaisalueen sydäntä. So I think your points are very valid, and there is a plan for that. Eli tosiaan teidän esityksenä oli hyvinkin niin kuin pätevä ja tärkeä, ja siihen sen osalta ryhdyttyä. Kiitoksia. Ja me aloitettiin hieman myöhässä, joten jos teille sopii, niin mennään pikkasen yliajalle, mutta ruvetaan pikkuhiljaa niin kuin tiivistämään näitä loppuja pyydettyjä puheenvuoroja. Täällä salissa on 2 pyydettyä puheenvuoroa, otetaan ne, ja sitten tuolta chatista sielläkin taitaa olla 2 puheenvuoro- tai kysymyspyyntöä. Otetaan täältä salissa takana, ole hyvä. Kiitos.
mulle manka jaaji chuvun tai kantai ja tai fitnotai ja munin jääkke in viida evre outas sunnuite ja sikkite. I've been following up on this man for years, and I don't believe what they're telling. I wouldn't pay 5 pennies for it. What? Nästa jyökke aitna saajisko siilät fitnan ja siilät otson chelka teedu, miet häälittin teikkä. Ääle puhata. Ja lihkä, si jääkket, attele veijulas vatsu puuri oftas parku. Makar jallotat. The quick almost every place that they visit, I think there's American version of the opinion, do not come here. Yet, despite this, they continue to believe that it would be possible to achieve good cooperation. And that's funny. No, stupid. And two small things in the end. It has been said that this party, Nordkalottfolket, has another view on these issues. That is not true. There is nothing in their program about that. Nothing at all that they accept wind farms and wind turbines. In fact, the only thing I have found about that is that Kjetil Romsdal from Nordkalottfolket say that he would prefer reindeers before wind turbines. Se totta, koska se puolella ei mitään siitä, että he tukisivat tällaisia turvepuistohankkeita. Puolella on yksi henkilö, joka on sanonut, linjannut, että hän valitsee mieluummin poron kuin tuulivoimaturbiini. And the last thing, this so-called National 420 line from Skaidi to Varangerbotten, it has been said that it is decided that it will be built. It's not true. The decision is not made. People are still fighting against it, and we will continue to do that. So, just to be clear, you are not welcome. Goodbye. Sitten juttu, että kansallinen tie 420 kaikista Varangerbotten, niin kun sanotaan, että se rakennetaan, niin se on päätöstä ei ole tehty ja ihmiset edelleen sitä vastustaa ja jatkavat se vastustusta. Eli lyhyesti tämän tervetulleita. Aikutaan. Sitten Anni Koivisto, ole hyvä. Kiitos. Thank you. Just two short comments or reminders. First, the free, prior and informed consent should be given without any manipulation, intimidation or pressure. Minulla on ihan valkoja. Eli esimerkiksi se, että tämä ennalta annettu tietoperustuva suostumus, se pitäisi saada antaa ilman minkäännäköistä painostusta. And the other about the Sami self-determination right, it includes that we get to decide how we use it, who is the one deciding about it. We have our self-government bodies, Sami parliaments, who represent us and give the official view on behalf of Sami people. Thank you. Ja toinen asia, koska tätä kannattiin määriteltä, että meillä on oikeus päättää siitä, miten sitä päätösoikeutta käytetään, kuka me niitä edustaa, ja meillä on sitä vasten omat organisaatiot. Ja sitten vielä chatista 2 kysymystä.
Joo, täällä on kaksi kysymystä ja sitten vielä kommentti. Aiotteko kunnioittaa saamelaisten itsehallintoelinten näkemystä vai tuletteko kävelemään ne perustamalla tuulipuiston? Joo. What question from Charles? Do you intend to respect the Sami rights to self-government and autonomous decision making, or are you planning to walk all over it by setting up the wind farm? Otetaan se toinen kysymys chatista saman tien. Okay. So this second question is in English. So important not to build confrontation. Nevertheless, Grenselandet appears to do that here tonight. Why not listen to what is being said here and elsewhere and show humanity to people who lived here for long? Olisi tärkeää, ettei rakennettaisi vastakkainasetteluja, niin kuitenkin grenseläiset on nyt tekemässä juuri tuota. Minkä takia te ette kuuntele, mitä ihmiset täällä ja muualla sanovat? Miksi ette usko siihen, mitä täällä sanotaan? Regarding who decides over land and water in Norway, that is the Norwegian Storting and nobody else. That is stated by law. Kuka Norjassa päättää maankäytöstä ja muusta? Se on Norjan parlamentti. And we all have to relate to that. The Sami parliament does not have a veto over land and water in Norway. That is Storting who makes the ultimate decision. When it comes to free and prior consent, as described here, is not a concept in the ILO Convention. It is not a concept in Article 27 in the UN Charter. What is the concept there is that both parties are obliged to meet and try to agree. And if you don't agree, the decision process moves forward. So that has been an interpretation that the Sami Parliament has been doing, but there's no reference to neither the ILO Convention nor Article 27. And that is, it actually states very clear in the UN Article 27 how that should be interpreted. But that said, it's very important in all these cases that you meet and see if there's a possibility for coexistence. That is the whole basis for Article 27 and the ILO Convention. Two parties to try to see if it's possible for coexistence. And then it's clear, both of them clearly states that if the two parties cannot agree, it should move on along the legal decision-making processes. That's absolutely clear. And that's totally... Yeah. Eli kun puhuitte tästä vapaasti muodostetusta ja tietoisesta suostumuksesta, niin se ei kuitenkaan se asia, joka on YK:n 27 tai tämän ILO-sopimuksen pohjana, vaan molemmissa niissä sanotaan, että osapuolten tulee pyrkiä löytämään yhteisymmärrys. Ja siihen ei päästä, niin sen jälkeen sitten on nämä muut tahot, jotka ryhtyvät noudattaa sitä päätöksentekoprosessia. Ja tosiaan Norjassa maankäytöstä vedestä päättää tämä parlamentti ja saamiparlamentilla ei ole veto-oikeutta sen päätöksiin. Mutta sitten jos tässä neuvotteluprosessissa, kun siinä pyritään siihen, että katsotaan, että onko mahdollisuutta rinnakkaineloon. Ja kaksi osapuolta pyrkii katsomaan, olisiko se mahdollista löytää tapa elää rinnaan.
Ja sitten jos molemmat osapuolet toteavat, että se ei tule onnistumaan, niin sen jälkeen on seurattava sitä lainmukaista päätöksentekoprosessia. Ja sitten chatista vielä yksi kommentti, eli täällä todetaan, että eli ostoksilla ovat Saamenmaalla, ei kysymystä. And then there is a comment in the chat that you came here to the Samenland to do some shopping. Ei enää, kiitos kysymykseen. Me olemme täällä kommentteja, me olemme täällä muuten puolen yön saakka. Ja tämä nyt jatkuu sitten sillä tavalla, että ensi viikon perjantaihin mennessä voi jättää mielipiteitä ja muistutuksia Suomen ympäristökeskukselle. Meillä on sitten viikko siinä aikaa koota oma lausuntomme ja toimitamme sitten kaiken saamamme palautteen Lebesbyn kuntaan. Ja ehkä niissä mielipiteissä ja lausunnoissa on hyvä tuoda esiin niitä perusteluja ja minkälaisia asioita halutaan, että tässä jatkotyössä selvitetään. Muuten haluan tässä vaiheessa kiittää kaikkia osanottajia, kaikkia esittelijöitä ja erityisesti meidän erinomaisia tulkkejamme, ja onneksi saimme nämä järjestelmän toimivan alkukankeuksista ja hankaluuksista huolimatta. Ja lopuksi vielä sitten kiitokset Utsjoen kunnalle näistä järjestelyistä, ja tässä vaiheessa hyvää illanjatkoa ja syksyn jatkoa. Kiitoksia. Ja teuske sitiinijit hirmat ollu ruudadassa, että atle teuske valtosiva mannesi häälivit. Älle vajaltuhtedan. Thank you.